olisikohan me ollut sovassakin, ne oli sellaisessa, niin kuin sanotaan, kaakopartion hommissa. Se on ihan siinä kädessä, se ei ole missään takanaastossa, niin me oli siinä vähän niinku tähystyshommissa sellaisella haarakaakaputkella, ne on noin, et siitä katsotaan, että jos siellä vähänkin suikka vilahtaa, niin ei kun raattaa sinne päin. Niin minä yksi aamu kahtelin, älytön sumu oli siinä, niin eihän minä nähnyt, kun ne on ne linssit ihan huurussa, niin minä katsoin pelkälään päällä siitä noin. Niin silloin laski vihollinen sellaisella kuuvettuuma singolla, niin kypärää sattu laakki, niin jätkät laski siinä vieressä, niin 6000 kierrosta oli kypärässä ja se pyöri päässä, niin kaverit heitti sammalia väliin, ettei syttynä tukka palaamaan. Onneksi mulla oli leuka heinä irti, muutenhan siinä olisi mennä niskat huonoa kuntoon. Silloin otti pattiin kyllä.